No niin. Sittenpä ei kun vaan kapeen kurmeaa kiekkoa rakentelemaan. Tosin tällä kertaa pohjana toimii tällainen ruisvarraspohja. Mä nimittäin muistelin, että mulla olisi niitä valmiita pizzapohjia ollut, mutta eipä niitä ollutkaan. Ja toisekseen mä olen itse yrittänyt sitä pizzapohjaa tehdä niin ja niin monta kertaa. Ja kyllä se melkein aina on epäonnistunut. Jotenka tällä kertaa mennään tällaisella pohjalla. Kyllä, mutta semmonen tosissaan kuin kapeen kurmea kiekko sai eniten peukkuja ylöspäin. Ja tähän tulee ananasta, jauhelihaa, kinkkua ja oliivia paprikatahna täytteellä. Kyllä, tuommoista ylikypsää. Saana palavi kinkkua. En ihan kokonaan sen jälkeen hän laittaa jauhelihaa, että siitä varmaan muuten yli vähän jäisi. Ja juustoraastetta tähän nyt tietenkin täytyy, tai pizzaraastetta, miten vai, olla kiekossa, vaikka tässä nyt ei sitä ollut mainittu, mutta joka tapauksessa. Siellä on sitten suolaa ja tuosta laittoin Jack's Original Extra Hot Chili. Jees, tästähän tämä ruisvarras pohjainen kiekko alkaa ruveta pikkuhiljalleen niin kuin valmistumaan. Semmoinenhan siitä tuli kapeen kurmeasta kiekosta ja pohjana on ruisvarras tällä kertaa. Siitä sitten saskiaa ruokajuomaksi. Joo, kyllähän se tämäkin täytyy rullailla, vaikka onkin ruisvarras pohja. Pikkusen meinaa kuumaa olla. No, jospa tästä nyt pienet makuusysteemit saisi otettua. Ei sen aina tarvi oikea itse tehty pizzapohja olla tai sitten valmis niitä pakastepohjia. Tämmönen ruisvarras, niin perkulle tähän on parempi. Kyllä kun on kuumaa. On hyvä. Erittäin hyvä. Kapeen kurmealle kiekolle peukku ehdottomasti ylös. Ja ruisvarras pohjalle myöskin. Thumbs up. On perkulle paljon parempi kuin normaali pakastepohja. Pakastepizzapohja. Kyllä. Niin. Ja sitten mä tässä olen vähän nyt funtsinut näitä videoiden tekoa. Niin. Mä rupean nyt silleen tekemään, että ihan painotun
melkeinpä niin kuin pelkästään näihin ruokavideoihin. Että siellä on YouTubessa niin paljon semmoisia näitä niin sanottuja vlogkaajia, että jotka sitten todellakin taitavat sen puhumisenkin, että mä ennemmin keskittyisin ihan vain ja ainoastaan melkeinpä näihin ruokavideoihin. Että näitä ei nyt välttämättä ihan päivittäin tule, saattaa olla, että pari-kolme videoa vaikka viikossa, että nyt tästä videosta eteenpäin, niin mä en ihan joka päivä rupea tekemään. Ja se ei tarkoita, että mä en tykkäisi tehdä videoita, kyllä tykkään, mutta tossa mikäs päivä mä nyt... olikohan se maanantai vai sunnuntai? No en nyt muista, mutta kumminkin. Rupesin, mä hyvin harvoin omia videoita niin jälkeen, tai niin niitä vanhempia videoita kattelen, mutta rupesin huvikseen kattelemaan, siellä on niin, niin paljon kaikkea turhaa. Jotain 10 sekunnin pätkiä, kun joku iso hämähäkki seinällä menee, että hei, kattokaa. Niin sieltä on kyllä semmoset ihan täysin turhanpäiväiset pätkät, niin mä oon ihan poistanut kokonaan. Että pyrin tästä lähtien tekemään semmoisia videoita, joissa on jotain niin kuin pointtia ja järkeä. Että ei pelkästään, että oikein mukavaa maanantaita ja viikon alkua. Aurinko paistaa, lämpö on 25 astetta. Eipä tässä muuta. Moi moi! Että tästä lähtien todellakin niin enemmän painottuna, tai suurin osa näistä videoista niin tulee painottumaan ruokiin, ruokavideoihin. Että nyt ei joka päivä tule, eikä välttämättä joka toinenkaan päivä. Ihan riippuu, että onko mielessä jotain sellaista hyvää ruokajuttua, mitä voisi videoida. Sinne Kaleen testit-kanavalle totta kai testejä tulee entiseen malliin ja Rokin kanavalle sitten Rokin videoita. Toki saattaa se Roki nyt näissä ruokavideoissakin pyörähtää silloin tällöin näkyvillä, mutta ymmärrätte pointin varmasti. Mutta kyllä on hyvä. Hyvä on tämmöinen ruisvaras pohjalle valmistettu kapeen kurmea pizza. Mukavaa keskiviikon jatkoa kaikille ja nähdään taas sitten seuraavassa videossa, kun on jotain mukavaa ja mehevää ja herkullista kuvattavaa. Moikkelis moi!